Heippa kaikille ja tervetuloa tosiaan uuden videon pariin. Kello on nyt 20:10 ja mä olin tuossa kavereiden kanssa ajelulla ja ne heitti mut kotiin, kun mä en enää jaksanut olla niitten kanssa. Ne oli ihan mukavaa silti oli ajella. Käytiin tuossa Ankkalammella Ruosniemessä ja ennen sitä tosiaan tapahtui vähän semmonen jännä juttu, mutta mä en oikein tiedä mitä mä ajattelen siitä. Tuossa tosiaan pyykkiä. Mä olin mun rakkaan äitini luona pesemässä pyykkiä tosiaan ja sellaista. Ja nyt tosiaan tässä kohta menossa suihkuun ja vähän rauhoittumassa unta varten. Mut tosiaan tuossa kun odotin kavereita, että ne tulee hakemaan mut, niin toi yksi naapurin mies tuli juttelemaan mulle. Ja se niinku sanoi mulle, että mun touhuni on aika läpinäkyvää. Sitten mä olin silleen, että okei, että mitä? No mä annoin hänen siinä sitten selitellä ja sitten tuli ilmi, että hän niinku epäilee, että mä oon jonkunmoinen niinku pilvenmyyjä. Hän puhuu vihreistä ja kaikesta tämmöisestä. No mä en nyt siinä sitten jaksanut hirveästi inttää vastaan. Niin mä vaan olin siinä sitten vaan silleen, että joo. Ja sitten niinku joku oli puhunut musta, se siis on tuttu mulle entuudestaan se naapuri. Se kävi yhdessä samassa yhteisötalossa. Ja joku oli siellä sanonut, että kun mulla on aurinkolasit aina päällä, että mä oon epäilyttävä kaveri. Ja sitten niin kuin sen perusteella se niin kuin ajattelee, että mä myyn jotain vitun kukkaa ihmisille. Tai poltan jotain vitun kukkaa päivittäin. Mikä on niin kuin ihan täyttä paskaa. Olen vaan sille mun mielessäni silleen, että mitäs vittua. Että niin kuin mä en niin kuin todellakaan ymmärrä tollasta, että vittu jos mä pidän aurinkolaseja niin kuin sisällä tai jossain, niin sitten minä olen niin kuin automaattisesti joku kukkamyyjä tai joku sellainen, että niin kuin en tosiaan ymmärrä. Siitä tuli vähän semmonen ikävä fiilis, kun mä oon ihan normi jätkä Porista ja niin kuin nuori. Mä oon tehnyt tyhmiä asioita joo, mutta niin kuin se, että musta puhutaan, että mä oon joku vitu pajapää, niin se niin kuin on vähän sellainen, että okei. Mutta ei kai siinä mitään, että jokainen voi vetää omat johtopäätöksensä, että tuli ehkä vähän paha mieli, että ja kun hän oli humalassa, niin mä en jaksanut siinä niin kuin inttää vastaan, että kun mä en muutenkaan itse, niin kuin jos mä oon selvinpäin, niin rupean niin kuin humalaisille ihmisille puhumaan, mutta tällaista tänään, että tulee ehkä vähän silleen paha mieli, kun mä oon ihan normi-ihminen kuitenkin. Enkä mä halua niinku mitään niinku turhaa draamaa ihmisten kanssa. Et mä haluan elää mun omaa elämää ja niinku olla ihan rauhassa. Ja sitten kun se puhui siitä, kun mä oon lopettanut hänelle moikkaamisen, niin sekin niinku sekin, että kun mä oon niin ujo, niin mä en yleensä niinku moikkaa ensin. Et mä sanoin sille niinku, että mä en niinku ikinä moikkaa ensin, että mä oon vähän semmonen, että mä odotan, että toinen moikkaa ensin. Et mä oon aina ollut vähän semmonen, että mä viihdyn omissa oloissa ja silleen. Mutta joo. Mä en nyt kuitenkaan mitään pahaa hänelle toivo, että mä haluan vaan, että kukaan ei niinku ajattele, että mä oon joku vitun pilvenmyyjä tai joku vitun niinku, joo ihan sama. Ei mulla tähän niinku silleen lisättävää, että mä oon ihan normi jätkä Porista. Mä en oo mikään pajapää ja mitä siinä sit sen enempää, että jos ihmiset vetää johtopäätöksen sillä, että mulla on nämä aurinkolasit päällä sisällä, niin mä oon joku sellainen, niin siinäpä vetää sitten. Mutta ei se on mun asia sitten. Että mulla on ihan sama mitä ihmiset ajattelee musta. Se vituttaa joo, mutta jokaisella saa olla mielipide musta. Ei mitään, hei mä en enää pilaa teidän tunnelmaa tässä ja mä lopetan tämän videon ja menen suihkuun ja sitten alan rauhoittumaan unta varten. Elikkä kiitos paljon kun katsoitte tämän videon ja heippa sitten.